Sion? Terve? Joo. Meidän kuski. Tämä on mun isä. Mikä hänen nimi on? Jause. Joo, se. Hyvä. Entäs äitin nimi? Jomeli. Mun nimi on Sion. Joo, olet Sion. Miten Sion koulu meni? Hyvä. Hyvä. Mami. Niin, mutta sinä pitää puhua suomea vain. Joo. Eipä. No mitä kuuluu Sion? Hyvä. Hyvä, aina hyvä kuuluu. Aina hyvä fiilis. Kerro, että mennään makkarille tänään. Sorry Dan. Kerro se. Me mennään makkarin tänään. Ja sinä Sorry Dan. haluat syödä mitä? Joo. Haluatko syödä mitä? Et tukkaan syödä. Et tukka syystä. Miksi? Eikö sulla nälkä jo?